jatkuvaa ikään kuin sellaista. Sitä voidaan pelata niin monta kertaa kuin hyökkäysaikaan ikään kuin. Tai niin kauan kuin hyökkäysaika vaan antaa luvan, kun kouvottaret menettää vehkaa, kun toiseen päätyy sellaisessa joukkueessa, jos tulee vielä yksi ekstra syöttö, vaikka sulla olisi itselläänkin paikka tehdä. Samoin Dale on antanut paljon hienoja. Nyt vaan Rantalainen jäi. Kaaho lähtee. Kiire vilkkaa ottaa kuitenkin pelikaverit mukaan. Sitten Orehova vapaana ja nostaa kaksi pistettä, että työnnetään vähän selästä. Niin. Kyllä, se on. Pyörittää siellä Sandvik häntä vastassa. Orehova etsii väylää, pistää pitkän kolmosen ilmaan ja se on pohjassa. Joo, just meinasin sanoa, että tässä hyökkäyksessä ei Pekka saanut mitään järkeä. Ajatukset sekaisin Vehkaahon kanssa, mutta Inga Orehova saa pidettyä pallon. Saa pidettyä sen niin, että hän nostaa kaksi pistettä ja vielä virhe kaupan päälle. Siellä levypallossa, mutta inhottavasti pomppaa kädestä suoraan Elli Heikkilän käteen ja näin pelikarhut korin alla. Inna Orekhova, Naomi Davenport. Hienoa syöttötyöskentelyä siinä Orekhovalta ja Davenport.